se ohjelma on aika räjähtää, kun olisi semmonen pankki, että 2 tuntia ja sauna pitää. Mitä juotu, okei. Saat sitä reitä. Onko sun himas jotain? Oot semmonen proksima-himas. Mihin mennä illalla? Kiitos. Kaikki hoituu omalla painollaan. Tää stressaa. Se on varmaan joku fiksu ratkaisu, mikä tulee. Hyvä, tää mennä tääkin. Ihan kivalta. Kohta uudestaan. Kohta uudestaan.
Sydänpalkkikään pitää vähän rauhoittaa. Ei sun kyllä tarvi kuvata. Ei pelkoa.